Moi. Tää olisi sitten mun eka video. Tässä videossa mä vaan mietin, että mä vaan esittelen vähän tätä mun mopoa. Että joo, mä sain tän just äsken. Ostettiin nettimotosta käytettynä, niin tässä on vähän vaihdettu osia. Mut muuten tää on aika normaali. Esim. Penkin päällys ja jalkatapit ja silleen. Mutta joo. Ja jos te mietitte miksi tää on, niinku tässä on teippiä. Se on sen takia kun mä yritän kuvaa nyt videoita ilman että mua niinku näyttäisi mun naamaa. Mut joo. Niin, mä en oo tähän nyt tehnyt mitään muuta kuin mä sain tän hetkisesti niin laittanut vaan ES tonne ihan läpällä vaan. Ja sitten, niin, ihan tämmösenä on. Tässä on aika paljon tämmöstä punasta, niin mä mietin, että mä kyllä vaihan sen niinku valkoinen ehkä. Et joo, niinku mä nää valkoiseksi, nämä. Niinku maalaan tai spraymaalilla, irrotan ne tosta jotain semmoista. Sitten vähän tuunailisia silleen. Sitten ajoni, mä ostin just niinku E-Moto EU, semmonen aika hyvä kauppa, jos on sähkömopo, niin kannattaa ostaa sieltä. Niin semmonen Gutsin semmonen penkin päällys, semmonen valkoinen, missä on semmoset valkoiset raidat. Musta se on ihan hieno. Sitten mä varmaan ostan Vanda-motorista tohon jotkut venttiilihatut. Jo niin. Että ei tässä mitään. Että joo, mä voin jossain vaiheessa kuvailla sitten vähän ajeluvideot. Nyt on nää etuhaarukka vähän mennyt. Mä en tiedä mitä tällä on käynyt. Tää on tällä, se pysyy tuolla alhaalla. Se niinku, kun ei rikki taata. Mut kuitenkin, se oli siinä eka video. Mä näytän sitten joskus kun mä ostan ne spraymaalit ja ostan lisää osia. Mut se on sitten eka osa ostettu. Laitetaan se tohon sit kun se tulee. Ja niin, ei tässä muuta. Kiitos kun katoit. Ja muista niin kuin aina tilata kanava. Ja tykkää videosta ja niin. Mä oon iloinen jos te tuutte munkaan seuraa tätä Surroni edistymistä. Että jees, moikka!